Ottoradan päähän. Ensimmäisellä karsintaheitolla hän nakkasi tuon oman ennätyksensä 66-54. Määrätietoinen katse 65 metrin päähän. Ensimmäinen heitto finaalissa lähtee. Heli Rantanen, tiukka kaari, lähtee heti pitkälle, menee yli 65 metrin. Se on 67 metriä ainakin. 67 metriä ylittyy heti ensimmäisellään. Ja tuleeko tässä heti ensimmäisellä heitolla oma ennätys? Se olisi loistava avaus tähän naisten keihäskilpailuun. Hyvin määrätietoisesti poskessa pitäen tuota keihään kärkeä. Kiskaisee pitkälle ristiaskelin nopealla vauhdilla ja nimenomaan 67-94 uusi ennätys. Paranee heti melkein 1,5 metrillä. Heli Rantanen on juuri siinä kunnossa, missä ollaan kuultu. Urbo Auburnin leirillä hän on nakkaillut tuonne 69 metriin ja lyö luut kurkkuun heti muille. 67-94 ja sanoisin, että tällä ottaa ainakin mitalin. Kyllä, ja mikä merkille